olen Max. Tässä on mun jaettu työhuoneeni Ekonomikumilla Etutöölössä. Täällä mä teen arkisin normaalisti töitä. Tässä on läppäri, ainut ja tärkein työväline. Tällä tehdään ihmeitä. Datahuoneella työskentelyssä parasta on se, että saadaan tehdä mielenkiintoisia asioita nopealla temmolla. Ja sitten kun saadaan asioita valmiiksi, niin kun tulee toimeksiantajalle kiitosta, että hyvin tehty, niin se on palkitseva. Meillähän on ihan mahtava työyhteisö. Että täällä on niinku huippututkijoita, ihmisiä, jotka todellakin tykkää tehdä sitä tutkimusta ja välittää siitä, että se on tehty mahdollisimman hyvin. Tämä on jokapäiväistä aivojumppaa täällä. Pyritään miettimään sitä, että se mitä me tehdään, niin tehdään niin, että siitä on hyötyä kaikille suomalaisille. Moi, mä olen Anna ja mä tutkin energia- ja ilmastopolitiikkaa. Hey, I'm Sander and I study local public finance and urban economics. Moi, mä oon Ramin ja mä tutkin sosioemotionaalisten taitojen vaikutusta koulutukseen ja työelämään. Olen Annika, tutkin veropolitiikan vaikutuksia yrityksiin. Suurin osa vattilaisista on tutkijoita, mutta meillä on myös pieni hallinnon tiimi. Ja hallinnon tiimissä meidän työnä on varmistaa, että arki täällä on sujuvaa ja tutkijat pääsee tekemään heidän tutkimustyötä. Mä oon kyllä tosi paljon tykännyt olla Vattissa töissä, koska mun työtehtävät on tosi monipuolisia ja mä pääsen kehittämään omaa osaamista ja myöskin näitä työprosesseja. Vatt tarvitsee parhaat kyvyt. Tule sinäkin meille töihin.